Jare Ufoboy siis täällä ja nyt mä vähän ajattelin kertoa teille, mitä kaikkea mä oon löytänyt tuolta taivailta. Elikkäs, älkää välittäkö mun kynästä jo tällä niin, tässä on tekstiä, mitä me ollaan löydetty sieltä taivaalta. Niin nyt mä ajattelin lukea, mitä me ollaan tähän mennessä löydetty. Elikkä musta epämääräinen asia. Niitä on 2. Epäillään, että se olisi YR 2024, eli sellainen, mitäs mä selittäisin teille, että ymmärrätte, sellainen, mä oon 8 ja mä oon niin tyhmä, sellainen asteroidi, niin me epäiltäis sitä siksi. Mut mä voin varmaksi sanoa. Kattokaa kuin hieno kissa mulla muuten. Eikö se ookin hieno? Mut seuraaja, muistakaa tilata ja tykätä. Please tilatkaa. Aloitettiin tää tänään. Moikka.